Entä se kiimaan pakva? Jaa, nyt on sussa jälleen kerran vähän kauhupeliä, nimittäin Boogeyman 2. Ja ennen kuin mä aloitan tän, niin mä sanon suoraan, että mun kanavalta löytyy Boogeymania jo entuudestaan, kun vaan klikkaa ja vähän selaa, niin sieltä löytyy tämä peli kokonaan pelattuna, ennen kuin tähän tuli tämä lisäri, eli Boogeyman 1. Ja tää on muuttunut kyllä huimasti siitä, mitä mä viimeksi pelasin. Tosi, että tossa oli kattoikkuna, nykyään tossa on räppänä. Tää on muuten identtisen näköinen, paitsi että tossa oli TV ja kaikkea muuta. Että se ei ollut näin iso huone. Tää on ihan nice näköinen näin uudistuksen jälkeen. Siitä onkin aikaa. Yli vuosi jo, kun mä pelasin tää ekan kerran. Ei täällä on Nightmare. Credits continue ja new game. Ja se vaikka sepä kaissu. Mut joo, aloitellaan vaikka tää peli ja katsotaan, onko tää muuttunut kuinka paljon siitä, mitä mä silloin pelasin. Toi otti kylmät väret. Minkä takia noin rauhallisessa talossa on noin pelottavat äänet? Mä en voi liikkua enää. Eiks mä mitään taskulampua tai mitään? Luis, mulla on joku taskulamppu tässä olis. Sepä pupu. Se pää liikkuu! Jop! En! Don't worry, mommy. Mä en asu, mami. Friend, I won't hurt you. En mä sua pelkääkään. Tai no pelkään itseasiassa. I have to tell you something. No mitä? He's coming for you, mommy. Mm-hmm. He's close. I can feel him. He can taste your fear. And your fear is delicious to him. Kuka sanoi, että mä pelkään? His eyes are sensitive, mommy. Bright light hurts him. You need to find a light, mommy. Vai että valo? Tässä on valo. Oho. Really se on jotain todella kirkasta. No, onko se valo kenties täällä? Täällä on todella kirkasta. No, okei, ei ole. No kenties taskulamppu. He's coming. Onko siellä väliä, missä mä istun silloin, kun se tulee? No, mä oon nyt sängyllä. Ilmeisesti kirjaimellisesti mä oon sängyllä. No niin, yö 1. Onko tässä batterisarkea? Toivottavasti ei ole. Wookie, Wookie, Wookie Man, where are you? Be mindful of your life's energy. He can drain it away when you use it. Kun mä en edes näe, missä se menee. Okei, mä käytän mun korvia. Mä kuuntelen. Oh, Wookie, Wookie, Wookie Man! Se on mun ikkuna, älä koske siihen. Ei tuolta se, tai no en mä tiedä, tuolta se saattaa tulla, mutta varmaan vaatekaappi ja toi räppänä on ne akuutimmat. Kun mä en tiedä, mistä kaikkialta se voi ennen, niin kuin nykyään tulla. Ennen se tuli vaatekaapista, ikkunasta, kattoluukusta ja semmosista, mutta täällä on vähän erilaisemmat säädöt kuin silloin. Se ei ole Scooby-Doo vs. You, vaan Boogeyman vs. You. Clock on air one. He's coming through the vent. He's coming through the vent. Ihan kun mä en näkisi. Se ei kylläkään tullut sieltä, huijari. Miksi sä huijaat mua, likka? Se ei tule ventistä, se tuli ikkunasta. Hyvä yritys. Toitte kyllä kelpo kaksikko. Okei, mä en näe mitään kirjaimellisesi. Kello on 2. Minun komeroni, et tule minun komerostani. Boogie Woogie V. Ai. Juu, minun vaatekaapissani. No, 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 no. Boogeyman on varmaan yksi syy, minkä takia mä pelkäsin pienenä. Vaatekaapissa on mörköä, tosin se on kun mä olin pieni, mitään Boogeymania ei ollut edes olemassa, joten ehkä se ei ollutkaan se syy. Kello on 4. Oliko se tässä pelissä 6 AM, kun se vaihtui se yö, kun mun mielestä jossakin... tuo näkyy mun patterisarke. Mulla on aina 3 patteria. Haluatko näyttää jotain merkkejä, missä olet? Aha. Kello soi. Mitä se meinaa? Onks nyt päivä? Ei, nyt ei oo päivä. Nyt oli päivä. Okei, nyt oli päivä. Se on vähän hämäävä, että niinku... se paihtui näin nopea. Toi on vähän hämäävä toi päivä. Joku sormenjälkiä. Nice.
pois minun ikkunalta, niin minä näin sinun. I know you want to tell your mommy and daddy, but it won't end well. They'll just make things worse. Aha. Also, I forgot to tell you that he can make you hear and see things that are not really there. Kiva! Siis meinaaks toi nyt sitä, että se voi niinku buffata mua silleen, että joo, mä oon täällä tulossa sun ikkunalle, mutta hei, mä oikeesti oon tulossa sun ikkunalle. Vai mitä toi likka meinas? Aah, tuolta meni valot! Mitä mun pitäis nyt nähdä se tuolta? Pitäis mun oikeesti tunnistaa, että joku... Mä näin sut kyllä. Pitäis mun oikeesti tunnistaa, jos tuossa on jotain. Toi on niin pimeä kohta, että mä en edes näe siihen. Mä näen niinku oikeesti vaan mustaa. Pitäisikö mun niinku nyt nähdä tonnekin? Tää on aivan säkkipimeä tää paikka, mitä mun pitäis nähdä tonne? Hei, come on! Mä en tykännyt sun viimeisellä Boogiemanin siitä, että toi paikka pimenee. Kun ei näe mitään, mutta no. Kello on 3. Oh my god. Oh, tosta nyt kuuluu ääntä, jos jotain. Nyt täällä ei oikeesti näe enää mitään. Täällä on niinku aivan säkkipimeää. Nyt oikein muistella, mikä toi paikka on. Okei, täällä on ainakin 3 paikkaa. Ovi, ikkuna, tuo juttu. Toivottavasti se ei ole toi teltta. Jos toi teltta on yksi paikka, niin mä tuun aivan hysteeriseksi. Ooo, siinä meni patteria, siinä meni arvokasta patteria. Kello pian 5 AM. Enää tunti. Ooo, veitsi melkein. Soitturasia, shut up! Älä tunge tänne kellopia kuusaamme. Toi soitturasia, hiljaa! Tämä aiheuttaa häiriöääniä, mä en pysty enää keskittymään. Nyt pitää kuunnella. Ah, nyt se hiljeni, kiitos. Sulla on enää 1,5 tuntia aikaa tulla tähän huoneeseen. 20 minaa. 15 minaa. 10 tulla syömään mut. Ah, se meni kuusaan! Mä säkenin taas päivän valoa! Nyt toi päivä vaan sillä, mitä tapahtuu? Oh my god, ihana päivän valo! Oh, I love it, I love it, I love it! Tähän menee aivan liian putkeen tällä hetkellä. Yö 3 menossa nyt! Oh! Se oli hidas reaktio meitsiltä. Aaaaaa! Mennä pois! Joo kyllä, metsi ei luovuta, metsi faiktaa mikäli. Se tosi nyt jo hyökätä muuhun 2 kertaa tässä ihan alussa. Se ei ole hyvä juttu, ei yhtään hyvä juttu. Mutta metsi ei luovuta! Mulla meni 2 yötä todella nappiin, tää on 3. yö. Mitä muuten tää mun taas? Juu, kattokaa tää piirustus ton nallen takana, hyi! Boogeyman! Boogie. Mut niin mun piti sanoa, että miten toi... Oh, Boogeyman! Se ei pelottavan näköinen. En tykkää tosta. Ei se ollut ton näköinen silloin vuosi sitten. Oh, mä suosittelen oikeesti menee kattoo mun ihan ensimmäiset Boogeymanit. Nimittäin te näette, miten paljon tää peli on muuttunut tässä ajassa. So close to my old one. Sä oot sairas nukke, tiesitkö sitä? Ei nyt se tulee kahdesta ovesta! Kahdesta makkarin ovesta! I don't like this. Boogeyman, täällä on paljon häiriöääniä. Täällä on ukkosta, salamoita, toi pelottava nukke. Oh, pallo. Kaikki ovat häiriöääniä, kaikki säikäyttävät. Please, älä tuu teltasta. Jos sä tuu teltasta, mä varmaan kusen allen. If you can beat him, maybe I'll tell you a secret. No kerro mulle! Kerro! Ala kertoa! Please, kerro mulle salaisuus nyt heti! Nukke! Mä sanon Nalle! Okei, okay, Nalle! Nukke, kerro se salaisuus mulle, mun pitää biitata se. Se on epäreilu, että toi nukke saa vaan olla tosiaan. Minä olen se penukke! Lällälällälä, minä olen kusessa. Hapadapadipappa, pois sieltä ikkunalta. Mulla on 2 sarkea. 2,5 itse asiassa, sulla on ihan pilkun viilaaja. When it gets too dark, mommy,
Try to look for the glowing eyes. Oh, glowing eyes! Hei, mä en halua katsoa kiiltäviä silmiä. Kello on pian 4 AM ja toi vihjas mulle, että pimeällä täytyy katsoa kiiltäviä silmiä. No hei, rakas nukke, entäs mä en halua nähdä kiiltäviä silmiä naamani? Oh no, pimeää. Kello on 4 AM. Mä muistan, se on siinä ekas Boogiemanissa. Mä en tykkää tosta. Niin silloin se välillä ei päästänyt mitään... mitään ääniä. Ei, mä en osunut siihen! Oh no! Nyt mä oikeesti... Mä oon kusessa, mä oon aina tunti aikaa. Mä en uskalla enää olla selin tonne. Boogiemanin. Mä oon aina yks sarki patteria. Oli 20 minuuttia. Oh, 15 minuuttia. 5 minuuttia. Se oli lähellä. Mä en tiedä, mikä siinä oli lähellä, mutta... Huh, metsit teki sen taas ilman kuolemia. Tää oli 3. yö. Perfecto! Ja sitten tässä olisi 4, mutta siis tässä ei tule mitään ilmoitusta 4. Oho, mä oon pitänyt tehdä noin. Siellä on aika aavemainen su... Älä soikuttele! Koira! Tule, Chapeliini! Eiks toi oo koira? Onks toi koira? Haloo? Onks toi koira? Se on Doki! Doki! Hello, Zeppelini! Olet Zeppe! It's just your doggy. Jep, se oli mun doggy. Hello, Zeppelini! Mikä sun nimi on? Sun nimi on Pörri. Tule sänkyyn. Suojele minua. Lopeta ilinä ja tule sänkyyn. Joo, se onkin sua lutuunen. Ihanaa. Zeppe, suojeleksä mua Boogiebookilta? Okei, nyt tuli 4 alkaa mulla tää dokki. Kattokaa miten ihana se on, kattokaa miten söpö se on, kattokaa miten söpö. Se on kelluttuunen Zeppeliini. I think he might have found a way under the floorboards. Mikä? Minne? Minne? Minne se löysi tien? Mikä oli? Nukke, mikä oli? Minkä sanoit paikaksi? Okei, se ovi aukesi nopeaa. Mä en oikein tajunnut, minkä paikan se niinku löysi sun mukaan. Aa, sä ootkin pelottaa. Mua ihan niinku kiinnostaa tää. Oi, kattokaa mitä se hiipii mua päin. Joo, sinä olet kyllä ällöttävä. Mä halusin vaan tutkia. What? Don't let him win. Ooh. Älkää säikytelkö mua. Mut joo, se on ilmeisesti semmonen mikä tää mesta niinku, miksi mä yhtäkkiä täys random mestas, okei tonne ei voi mennä. Mä oisin ihan niinku tutkia sitä ihan pokalla, että millainen se animaatio on, koska mä en 3 yön aikana nähnyt sitä, niin mulla oli aivan pakko nähdä omiin silmiin, miltä se näyttää, kun se hyökkää. Ja nyt se tuli nähtyä, ja tämä episode tältä erää tässä myös. Toivottavasti tykkäsitte, antakaa myös se piukkua. Ja käykää hei tsiigaamassa oikeesti Boogiemanin 1 mun kanavalta. Se löytyy kun vähän selaa vanhojen videojen joukosta. Suosittelen lämpimästi, se on myös yhtä hyvä peli kuin tämä, koska nämä on 2 samaa peliä, mutta tämä on vaan uudistettu versio siitä. Mut joo, pitää puutteita. Moikka!